Vup, vup, hau, Täällä hau. haukkuu lyyti. Joo, nyt olisi luontoa tässä näin. Joo. Tuttu ja turvallinen bussin raputusarpa. Joo. Ja No. niin voitonjako taitaa olla ihan sama vanha tuttu. 30 tonnia se päävoitto. Joo, mitäs lyydistä sanotaan siitä? Olen ystävällinen, mukavuuden haluinen ja joskus hieman jääräpäinenkin kaveri. Rakastan herkkujen piilottamista mitä ihmeellisimpiin paikkoihin. Joo, osaamme plus venska. Niin. Ja mikäs meillä on kolikkona tänään? Mennään nainen. Elisabeth, toinenko Mun siinä? täytyy kääntää tätä, että se näkyy. Elisabeth toinen. Eli Kanadan 5-senttinen vuodelta 78. Joo. Terveisiä sinne Kanadaan. Majava maahan. Joo. Mr. Fixitille. Joo. Että Oletko tämmöisellä. koskaan nähnyt majavaa livenä? Joo, sinne vaan Kanadaan kysymystä. Ei olla vissi, ollaanko eläintarhassakaan, en tiedä. En muista yhtään. Lähdetään raaputtelemaan. Juu. Tämä oli kolme samaa tai se. Onko se semmoinen ihan tavallinen eläin siellä päin? Niin. Tassu lupaa hyvää. Toinenkin tassu lupaa oikein hyvää. Ai! Lehti. Se on nyt sitten siinä viimeisestä kiinni. Hei! Olipas jännä. Kymppi olisi tullut ihan mukava. Jees. Joo. No, Tämmönen tällä kertaa, liittyy mutta... noin lehdekin tavallaan Kanadaan siinä. Se on Maple Niin. Leaf. Joo. Semmoista. Lyyti ei nyt tuonut meille onnea, mutta hän pääsee meidän kokoelmaan. Jees. Moi moi! Moi.